Joo, eli se siis olisi Mikkitin 04 täällä taas. Ja tervetuloa Ulupeton pariin. Tänään niin kuin otsikosta varmaan huomattakin, niin puhutaan vähän tästä Juha Plays tilanteesta. Ja joo, tähän alkuun mä haluan sanoa, että tää poikkeaa tosi paljon muista videoista ja tää on tosi vakava aihe, mutta mulla on aika paljon tietoa tästä jutusta ja joo, mennään suoraan aiheeseen. No siis kaikkihan lähti siitä, kun Juha Plays oli ehdolla Tubeconissa 2017 ja sitten yhtäkkiä se lähti siitä, tai ennen sitä Röpönen ilmoitti sen Twitterissä, että se ei enää aio tehdä Juha Playsin kanssa striimejä kautta videoita. Ilmoitan nyt mun striimejä katsoville, että emme tule enää valitettavasti Juhan kanssa striimailemaan yhdessä, muuta en kommentoi. Ja silleen, se silleen vähän vaikutti, ettei ne olisi kavereita tai niillä olisi jotain riitaa ja silleen. Mut sitten vähän aikaa sen jälkeen niin Juha Plays oli poistanut sen kanavan, tai ei poistanut vaan sitä. Siihen se oli poistunut sieltä Tubecon ehdokkuudesta ja vähän aikaa sen jälkeen siihen tuli tilalle Röpönen. Ja osa alkoi ihmettelemään, että olisiko Röpönen, tai sitten tuli ilmi, että Juha Plays on poistanut sen kanavat, eli kanavat Juha Plays ja Juha Vlog, niin osa alkoi ihmettelemään, että olisikohan Röpönen käskenyt sen poistaa kanavat, että se pääsisi Tubeconiin. No, näin ei ole. Sitten osa on kuullut semmoisia huhuja, että Juha Plays olisi ahdistellut alaikäisiä tyttöjä. Ja niin, no mä alan kertoa kohta teille vähän lisää asiaa tästä, mitä tää Juha Plays on nyt oikeasti tehnyt. Että miksei Röpönen halua tehdä senkaan videota ja striimejä, miksi on poistanut kanavan ja silleen. Ja myös Tuubijuorut on tehnyt tästä videon ja mä voisin pistää sitten pienen pätkän tähän, mitä Tuubijuorut on sanonut. Sekin vähän ihmetteli, että mitäköhän ihmettä tässä on nyt tapahtunut, mutta tässä teille pieni pätkä siitä. Yhtäkkiä Juha Plays ei olekaan enää ehdolla Tube Awardsissa eikä osallistu koko Tubeconiin. Ainakaan omiin korviini ei ole kuulunut, että Juha olisi itse kommentoinut asian millään lailla. Juha Plays-kanavan tilalle vuoden pelikanava-kategoriaan tuli, yllätys, yllätys, Röpönen. Sanoisinko, että varsin erikoista. Tosiaan, kun Juha Plays oli poistunut sen kanavan, niin kaikki alkoi epäilemään Röpöstä, että Röpönen on kiristänyt tai jotain. Käskenyt sen poistaa sen kanavan ja sitten Röpöselle alettiin pistää viestiä kaikkea, että sun takia Juha lopetti striimit ja videot ja kaikkea tommoista. Eli pari tuntia näiden kommenttien jälkeen Röpönen uppasi video, missä se sanoi, että hei, mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa, että Juha Plays poisti sen kanavaa, että Juhalla on semmoisia juttuja, mitä se ei halua, että sen kanavalta menisi moine sen takia, että se olisi Juhan kanssa tekemässä striimejä kautta videota, koska Juhalla on nyt semmoisia asioita sen taustalla, mitä se on nyt tehnyt ja nyt ne on tullut sitten ilmi. Tämä, miksi mä lopetin Juhan kanssa striimaamisen, oli oikeastaan aivan samasta syystä, että minkä takia Juha varmasti posti kanavansa. Eli taustalla on semmoisia syitä, minkä takia mä en voinut jatkaa enää Juhan kanssa striimaamista, koska mä haluan pitää mun kanavan NS-brändin puhtosena. Haluan niinku pitää sen semmoisena, kun mä itse näen sen. Sitten kaikki jengi alkoi ihmettelemään, että mitä on tapahtunut, että onko Juha Plays tappanut jonkun tai jotain, mutta tuossa about noin viikko sitten Nova sai viestiä ja nyt mä kerron vähän niistä viesteistä. Joo, eli Nova oli katsellut Instagramia ja sitten sillä oli tullut direktiin, Instagram direktiin eli yksityisviestiin viestiä tältä kyseiseltä, ei Juha Playsilta vaan tältä yhdeltä toiselta tyypiltä, joka pisti viestiä, että kaikki tiedätte tän varmasti, eli Deltan tyttöystävä Roosa oli pistänyt tällä Novalle viestiä tästä Juha Plays-aiheesta. Ja joo. Joo, eli siis se oli pistänyt Novalle viestiä ja mulla on tässä nyt tää viesti lukee. Ja mä voisin lukea tämän tähän videoon, mitä Roosa oli pistänyt tällä Novalle viestiä Instagram-direen. Niin luetaan tää tästä.
Moi, musta alkaa nyt näköjään levitä uutta draamaa ja en tiedä nyt oikeasta mitä tehdä, mutta kerron sulle nyt tän jutun ja ehkä jos haluat niin voit Exposed-videon tehdä, mutta tää Juha Place-juttu on niin, Juha on saanut lapsen seksuaalisen hyväksikäyttötuomion mua kohtaan ja se on totuus, jos törmät netissä näihin huhuihin. Mä oon menettänyt mun mainen jo, niin mun nimeä voisi ehkä käyttää. Laitan todisteen alle. Eli siis, kaikki tietää näitä videoita, mitä tämä Roosa oli kuvannut. Eli aikuisille vähän viihdettä. Ne videot löytyy kyllä varmasti netistä vielä, mutta mä en nyt ala tähän näitä mitään tämmösiä laittaa, koska mä en halua mun kanavalla mitään sellaisia. Mutta joo. Sen jälkeen Roosa oli laittanut Novalle viestin, tai siis screenshotin, salassa pidettävässä asiakirjasta. Ja se on nyt sensuroitu ilmeisesti. Nova on sen sensuroinut, koska Nova sanoi, että siinä näkyy aivan kaikki. Aivan kaikki näkyy siinä, niin Nova on ilmeisesti itse sensuroinut tämän kuvan, ettei siinä näkyisi niitä kaikkia, koska se ei saisi jakaa niitä. Ja itse asiassa Roosakaan ei ole saanut jakaa niitä, mutta se pisti kuitenkin Novalle todistusaineistoksi tästä näin ton. Ja Nova sitten näytti sen siinä, mutta vaan sensuroituna. Mutta mä voisin pistää se kuva vaikka tähän. Joo, eli siis Juha Place on ahdistellut alaikäisiä tyttöjä, Deaton tyttöystävää silloin, kun se oli lapsi, alaikäinen. Ja ei todennäköisesti ollut Deaton kanssa vielä yhdessä, mutta joo, mutta jos multa nyt haluttaisiin tässä kysyä, että mikä on mun mielipide tästä, niin mä vähän mietin, että mikäköhän tää juttu oikeasti on, kun Roosa on tehnyt semmoisia videoita ja Juha Place on ahdistellut sitä vuosia sitten ja sillä, että mitäköhän tää suunnitelma on, että minneköhän tää on menossa, kun vähän mietitte näitä viimeaikaisia juttuja, mitä on käynyt ilmi, Roosa on tehnyt aikuisviihdettä, mistä mä en halunnut ottaa silloin kantaa, koska mä ajattelin, että se on vaan ihan normaali juttu, että löytyyhän tuolta muitakin täältä maailmalta, jotka on semmosia videoita tehnyt, mutta en kyllä, nyt alkaa vähän ihmetyttää, että mitäköhän nyt on tapahtumassa, mutta saas nähdä. Ei muuta kuin seuraillaan tilannetta ja katsotaan, jos mä vielä päivittelisin tästä aiheesta, jos tulee jotain päiviteltävää lisää, mutta ei mulla oikein muuta tähän videoon. Jos tykkäsit, paina tykkää-nappulaa. Jos et tykännyt, älä katso videota uudestaan. Tilaa kanavani ehti ihan mistään videosta paitsi. Kohta on muuten 650 tilaajaa täynnä. Ensi video, moro!